oon Sanni, mä tykkään pianonsoitosta. Mä aloitin pianonsoiton jossain syksyllä ja mä tykkään semmosesta ei ihan rockista, vaan vähän sen tyylisestä musiikista. Mä oon Tilda, mä oon soittanut haitaria 4 vuotta ja mä tykkään soittaa melkein mitä vaan. Mä oon Elisa, oon soittanut 3 vuotta kitaraa ja on ollut kiva. Mä oon Karoliina Paunonen. Mä opetan Ikaalisten kansalaisopistossa haitarin soittoa. Nyt on 4 vuotta täällä ollut. Täällä on monenlaisia oppilaita, ihan on nuoria ja eläkeläisiäkin on joskus ollut. Ja monen tasoisia on aloittelijoita ja pidemmällä olevia, mukaan mahtuu uusia. Terve, mä oon Ilkka Niemi ja oon opettanut kitaransoittoa kansalaisopistossa nyt 2 vuotta. Ihan monenlaisia tyylejä kevyestä musiikista, vapaata säestystä, myös klassista kitaransoittoa on soitettu. Toivomuksesta viime syksynä otettiin myös ukulele-ohjelmistoa ja sähköbasso myöskin, että uudet oppilaat tervetuloa.